päivää. Talkarin jälkeen pistosalto on 10 pojoa ja se ei tainnut olla ihan odotettu tilanne. No ei kyllä läheskään, että kyllä se ei mennyt ollenkaan niinku oli meininki, että yritystä oli niinku aina, mutta ei kaikenmoista siinä on sattumia matkalla, niin tää on nyt vähän tällainen tilanne. Vauhtia kuitenkin on ollut kisoilla hyvin, mutta paikkapaikassa on kuitenkin ehkä hieman liikaakin. Mitä olet siitä mieltä? Joo, kun siinä on yleensä on pysytty tiellä aika hyvin, mutta en mä tiedä mikä siinä viime talven homma se oli, että ei vain niinku, ei kynnet riittänyt siihen yritykseen mitä oli meininki ja nyt on vähän niinku alta vastaajana tässä hommassa. Sitten siinä kevään tässä pikahuollossa mikä autolle on tehty, niin siinä on havaittu jotakin vikaa ja se on ilmeisesti vaikuttanut jonkin verran osalta ajamiseen, niin mikä se on ollut se juttu? Joo, siinä oli huomattiin, tai kartturi Hannula on sanonut, että auto vetää jotenkin vinos ja mä en ole itse jotenkin puupää sitä huomannut ja lukkolevyt oli perästä niinku rikki, että niin, toinen pyörä on vaan vetänyt täysillä ja toinen ei ole sitten, että tää on ollut tällainen tilanne. Puolesta viikkoa menen uuteen kaupunkiin, niin minkälaisia muistoja? Onko mitään muistoja? No joo, kyllä aina kisan jälkeen on nollattu aika hyvin tilanteita, mutta kyllä siellä on hyviä, että 13 vuonnahan siinä oli, että mä olin toisena siellä ja ihan hyvin on mennyt ja sillä seudulla toki on muutenkin ajettu, mutta niin. On sieltä tullut noita kippojakin, mitä tuolla ne on, että tommosia olisi tarkoitus hakea lisää, mutta se ei ole aina onnistunut, aivan niin kuin meininki. Ja mites tiestö Uudeskaupungissa? Eroa vähän tänne Pohjanmaan lakeuksille, mutta mitä mieltä niistä? Kyllä siellä hienot tiet on, että ei ole kyllä mitään moittimista. En ainakaan muista, että olisi ollut, että omat haasteensa ja semmoista yllättävää kiertoa siellä välillä on, mutta ei se auto pitäisi vaan uskaltaa pitää nilkka suorana. Ei ne yleensä ole kääntynyt niin paljon, mitä on ollut ajatus. No mites lopuksi jo heittää terveisiä kilpakumppanille? Joo. Mitä tuo on hyvä tuttuun tyyliin pientä uhoa lähinnä, se on ollut aina ittiä varten, mutta niin kyllä täältä pesee ja linkuaa. Että koittakaa nyt. Mä meinaan nyt pysyä tiellä, mutta teidän ei välttämättä tarvi. No mites kartturi Hannula, minkämoisella nuotilla uuteen kaupunkiin? Niin, eiköhän me sillä vanhalla tyylillä mennä eteenpäin. Jotakin muistiinpanojakin mulla muistaakseni on tuossa. Se viikko taitaa olla. Niin on jotakin mainintaa asioista.